luontokuvaus ja katselupaikka. Eli täällä kuvataan ja katellaan ja tehdään tietysti erilaisia ohjelmia asiakkaat tekee. Ja ympäri maailmaa käy asiakkaita, eli me ollaan aika kansainvälinen yritys. Ja prosentti on joku 80 suurin piirtein ulkomaalaisia ja loput on kotimaisia. Kyllä. Ja vilkkaan aika on tietysti kesä, kevät, syksy. No sehän on kiireinen. Se alkaa sillä, että ruvetaan valmistelemaan aamupallaa, haetaan ihmiset kojulta, kysellään niiden kuulumiset ja se, että miten heillä on mennyt. Heidät saadaan pois, niin sitten ruvetaan valmistelemaan seuraavia asiakkaita, tehdään eväitä ja valmistellaan ruokia, käydään kahtomassa kaikki kojut, että ne on siistit ja hyvät seuraaville asiakkaille. Sen jälkeen juostaa vähän lisseen ja käydään hakemassa puita ja vettä ja valmistellaan eläinten ruuat. Kestitään taas asiakkaita ja annetaan infoja ja ohjeita, miten käyttäytyä ja miten ollaan. Se on tämmöistä vähän niin kuin mennään enempi asiakkaan ehtojen ja toiveiden mukaan silloin talvella. Tietysti meillä on tietyt omat kriteerit kuitenkin siinä sitten, mutta kuunnellaan aika paljon asiakkaita. Kyllä ympäri maailmaa tulee, on Intiasta on ollut ja tullutko nyt sinne, olihan näin yhteyttä otelleet. Intiasta, Australiasta, Israelista, siellä on. Kyllä, ihan hyvä. Ja hei, niistä hoitellaan nuo ulkomaalaiset asiakkaat sillä tavalla, että se on niin kanssa yhteydessä ja ihan mallikkaasti. Ja minä enempi näitä kotimaisia yritän hoidella. Että. No se ahma on se, joka meillä vettää ja markkinoipi meitä eteenpäin, koska sitten nämä muut on muualla. Ne on Kainuun alueella, eikä me haluta ollakaan semmoinen kilpailija välttämättä näihin muiden kanssa. Ne on aina sitten tullut lisänä, eikä me niitä hirveän paljon tuoda esille. Että se ahma on se ykkönen ja sen verran ne tulee meille. Ja sitten ne kaikki muut, mitä tulee elukoita, niin niitä ei aina tiedetä, mitä sieltä tulee. Sehän se on jännä, että tulloko sieltä mikä milloin, niin, että onko se karhu tai kettu tai tämmöinen. Ilvesi voi olla, mutta se on harvinaisempaa. Meillähän on kuvattu kaikki nämä suurpeudot kyllä, että saattaa ainoana paikkona olla. Se varmaan, että saapi tehdä monipuolisesti ulkona ja jonkun verran sisälläkin ja sitten erilaisten ihmisten kanssa saa tehdä paljon töitä. Ja oikeastaan tosi monessa asiassa pystyy niin kuin toteuttamaan täällä niin kuin itseään, tekemään sen semmoiseksi, niin kuin mikä tuntuu itsestä hyvältä. Ja tuossa vielä Heinillä, niin se on hirveän paljon mahdollisuuksia, niin kuin sanoisin, että kun kansainvälisiä ryhmiä käypi, sitten käypi näitä medioita, niin missä ei se ole niin hyvä oppi kuin tämmöisessä, kun näihin kanssa ollaan koko ajan tekemisissä. Joka kesä on jotain ja isoja niin kuin BBC:tä ja näitä Englannin televisioita, siellä on Belgian telekkari, siellä on no siellä on ympäri maailmaa ja kaikki näitä kotimaiset on käynnä, että siinä tullut hirmu hyvä tämmöinen ammattipohja, eli pystyy tietämään, miten palavellaan näitä asiakkaita, koska ne on taas erilaisia kuin ne on tavan asiakkaat, nämä kuvausasiakkaat, jotka tekee tämmöistä kansainvälistä. Ja se onnistuminen pitää olla sitten näille vähän kokeilla satsata mahdollisimman paljon, että saadaan tämä onnistumaan tämä homma ja näkymään sitten meitä, että tämmöistä meillä täällä on.